Oliko niin chamberi? Ei. Vappu on vieläkin syömässä. Eikö hei, jos saa mikrossa istuja? Hyvin näihin. Mitä vittu täällä tapahtuu? Se oli vaan tossa naamaa. Sitten kukaan ei osu mihinkään. Ota sen saakelin keijoon. Miten se ei tappanut suu? Because I'm so fucking good. Mut silloin kun sä meit ottaa sitä asetta siis. Niinpä siitä. Se tulee sieltä takaa. Toasteri hoitaa. Mä laitan striimin päälle, nyt mulla on kaksi Valoranttia samaan aikaan. Aika sairas. Kuulokkeissa aavistuksen haastavahko. Siihen haluaa rouskuttaa jotain. Se vappu vaikka rouskuttaa. Jäniskeenit aktivoituu. Jäniskeenit. Miten mun pitää laittaa? Tulee tälleen. Tulee tälleen. Eiku mitä varmaan sulkee tää. Eiku varmaan sain täältä. Joo. Haluaisin, että mä kerron sulle, mistä sun kannattaa. Ei. Okay. Oi vittu, mä heitin ihan vitu paskasti. No niin. Mut ei sitten. En kerro. Saatana. Vittu. Mä oon saiti. Mulla oli Phantom. Ne tulee meidän spaanista. Saiti tyhjä. Oli kunnon liikenneruuhka siinä välissä. Kaks tulee meidän spaanista. Ne on kaikki siellä. Jarru sun takana. Joo, kuulijan myöhä. Mä iskis. Myös ehkä pitää tää. Voitettiin sit, mä hävittiin. Jep. Okei, okay, mä voin yrittää uudestaan katsoa tätä. Mut sä et halua, että mä kerron sulle, miten sun kannattaa laittaa se. Tältä ei. Ilmeisesti ei. Näin? Näin? Tää on varmaan ihan hyvä. Ehkä. Joo, tää on varmaan ihan hyvä. Oho, mä vaikos painan. Persikko! Mä smokesta on kohan, mistä ois päässyt. Ei haittaa, mä asun kaatas. Kun sä alkaa sammuit se. Odotellaan rauhassa. Satasi Jorun ja satasi Keijo. Mennään. Keijo tulee majuni takaa. Kotta, aiko ei tulekaan. Mene plänttää. Tuu tänne kabiin. Laitetaan paikkaa. Okei. Okay. Täällä on se, täällä on Stinger. Mulla on Phantom, ai niin, no nykan. Stinkku. Tää oli ihan hyvä, Valli. Stinkku. Joo, tää on ihan hyvä, Valli. Haa, mä menen tästä tälleen, että mä päästään tosta läpi kävelee. Ei, toikin pitää valita. Aa, pitääks siihenkin valita? Sun pitää mennä tänne. Mene tänne. Aa, no mä pääsen vielä sinne. Tuu siinä, tuu kattoo, täällä on persikka. Okei, no sitten, okei, no. Kato. Vai? Persikka. Näin. Jep. Miksei mene päälle? Voi vittu! Kun toi vitun toinen tol... Se varmaan teleporttais tohon oikealle. Tiedä, mut mä laitan... Mennään. Joo.
Joo, täällä näin. Mulla on ulti, mä ulttaan. Laita. Vittu, mä en näe mitään täällä itekään. S-mapis pystyy kans sit tekee ton ultin silleen, et ulttaa tonne itsensä siteille asti. Älä, mä en katso se toiset pois. Kato joku kohta. Se on tuo meidän spawnista tulee muutenkin. Ultiin on voida shot. Nyt joku käveli sun eteen. Tuu ruusu pois! Okei, onneksi eikö tappo sen. Mut Toastina, what a shot. What a shot. KO vaan kuoli. Se vaan se kuoli. Sen aivot lens pellolle. Semmonen phantom. Miks sä oot näin graafin? Mä oisin ostanut opi. No mä oon aluks Toastina. Mulla on tosi paljon kyllä rahaa. Ei, mulla on rahaa mihin vaan. Mä just mietin, että mitä mä ostan. No, siinä on silti ylimääräinen ase. Mä voidaan... Okei, mä tiedän. Mä tehdään silti B:lle. Yks mikä on kans hauska, on et tekee wallin tästä tonne. Niin sit pystyy ottaa kunnon mid-controllin. Ai saatana, miks mä oon täällä ekana? Mä en tiedä miksi sä menit sinne. No, mä laitan sen valli, mun alkaa mennä sitä resursseja. Mitä vittu se vaan pani pää? Miten mä en mukaan osunut tohon joruun kertaakaan? Kysympä vaan. Alkaakin tulee... Sulle kutee... Ehkä se riittää... Oi. Riittääkö seuraavaan? Ei. Mä voin feikkaa B:lle, niin te voitte mennä alle. Anteeksi, mä halusin kans tulla sinne. Joru on jossain meidän takana. Ai vittu, niinpä se onkin. Se kävi ottaa varmaan muopi. Vittu kukkakaali paska. Ok, moro vaan. Ehkä sais kuistua tää. Oho, aika rohkeeta. Mulla on oppi, kekossa haluat. Se on siellä midis. Siellä joru. Joku tulee. Tuu tähän ei voi planttaa. Ai siellä laatikolle vai? Jep. Hyvä väli. Se tulee. Papun oikealta. Niitten spawnista. Se kyykkää, niin ei tule ääntä. Tuleepa. Vai ei, tuleeko tässä? Vähän lame. Hyvää työtä. Se skinny. Se on vumma. Sama plääni, vai tuuks sinne A:lle? Mä en katsota harjoittaa tätä A:ta. Joustoa perkele! Ja vitussa tää A pitäis tää, niinku näin. Niinku tästä, tälleen. Ja siis mä yleensä teen niinku silleen, että se menee tästä tonne. Ai tonne, mut sit sulle ei oo toi koko yläjuttu piilossa. No mut nyt me ei nähä mitään. Aa totta, meidän pitää päästä tää läpi. Mä voisin katsoa sitä tässä kohtaa.
No, ne laittoi muutenkin smoke. Mut siis ei nää myöskään siellä saiti. Aa, se takaa, se takaa, se nurkas, se nurkas. Sain. Keijo täällä. Pystytkö sä flashään, mä pääsin pois täältä? Tää laittaa valli. Ok. En mitään, kun toi Keijo laittoi ton paskan mainitsaan. Aaaa! Käytös. Se vaan... Okei, mentiin, mä päästin saitille. Toi Kekon toi smoke ei kattaa tuota koko aukko, mä vaan juoksin siitä. Keijan siis Feidi oli tuolla, se vaan tuijotti mua. Se vaan tuijottaa mua. Mä osuin siihen 120, mut se on niinku tuolla midissä. Mut se vaan tuijotti mua, se ei ampunut. This is fucking weird. Mä veikkaan, että se tulee niinku niitten spawnista. Ai siis kiertäis sinne, sieltä asti. Jop. Joo. Okay. Pitkä kierrä. Niinku se oli tässä. Oe! Mä oisin ainakin tullu midistä. Haluatko sä ruusu aseen? Vaihan mun kasetta. Mikä aseen? Sä taas on skinny. Ai. Poissu. Ota. Mä kyllä haluat tätä aseen. Oeee! Okei. Okay. Okei. Okay. Mikä skinny? Näytä mullekin. Siinä on possu. I like it. Possu tässä. Hyvä! Ok, ne on siellä kaikki, ei mennä sinne. What the fuck? Siinä on hieno skinny ja se, ottakaa se. Älkää. Ei sitä voi ne ottaa. What the fuck is wrong with them? Miks ne pussas kaikki tuon? Kuului just loppuun tää. Mä ajattelin, yes. Pitää eka clearaa varmaan toi, niin kun mä otan sen ability esiin. Mä oon... Appipopap! Peppa ruoni pizza. Tuu vappu enää täältä. Se meni itse spawnista. Pepperoni pizza. Paha vierhe, jos pizzaris kuulee tolleen. Joo. No silleen, okei, okay. No. Whatever. Rocks your goat. Ei, oi. Siellä oli. Oliks meil loppii? Fuck itsi. Oo, sus tuli musta aukko. Loppuraukko. Siin. Musta saukko. Miksi sä aina teet jotain, mitä ei pitäis tehdä? Mä sanoin tänään ihan samaa niille. Aina ne tekee jotain, mitä ei pitäis tehdä. No aina. Niin. Ok, mä suljen tän, jos mä menen midis snaippaa. Ei! Me vaan ei! Sieltä se vaan hyppelehti. Ai saatana. Toxins going up. Mitä vittua? Mä muistan jalkaa sitä 20 damagea. Okay. Paska crosshair placement. Loppi. Oi, vappu, miksi sä käännyit jo oikeelle? No ku... Kato pois! Oi, just meni pöydän taas. Jep, meni pöydän alle. Jonnekin. Syöks se taas Janne reppuu vai? Ei ku Janne lähti kotiin, se varmaan syö mattoa tai jotain. No ei ku siis syö tota fucking häkin tota alusta. Joo, mene takas vaan nukkumaan sinne, mutta syödä bleh. Varmaan karva ja suussa. No ei, tulkaa tänne. Let's go. Se on tuolla se bleh. Mä oon niin impressed, että täällä on tällainen pikku persikka. Mä haluun persikoita nyt. Missä on persikka? Tossa. Tossa. Maassa. Persta. Missä on? Aa, perse, siellä on siellä. Se tossa. Eikö hoitaa? Kummitus perse tossa oli. Mikä vittu toi on? Mikä?
Miksi huomioon tämmönen vitu mörkö täällä kuulemassa? Mulla on vitu hullua se. Ja mulla oli toi kans aikaisemmin, mä sain sen Kailta. Ootas tulee tämmöstä savuukin vielä. Pitu hulluskin. Torttu. Torttu, toi on pirtelö. 80. Leivos. Se on pirtelö. Kenellä on se? Haluan näkyä pirtsukka. Haluatko sä ruusu tän skini? Minkä? Joo. Heitä mun ase. Oh, se meni kekolle. Se meni kekolle. Sama. Anna mulle! No ota tästä, ota tästä. Se on tossa nyt. Mä haluun. Mäkin Let's all steal skills. Mulla ei se toi enää ulti. Meillä on 5 fatsua. Tää taas moukkaillaan vaan kaikki. Mä en vittu kuule mitään saatana se ruusu kiljaa susta. Mua ampuu se kylkeä midist. Ai tota poittani jo. Oo, täällä on tää Jörgi. Käytin ihan turhaa mun. Ulti. Täällä on kunnon musta aukko menossa. Ne tuli mun tapettavaksi. I'm sorry. I'm sorry, my sister. Tsekkaa mun skini. Mikä? Mikä skini? Mä en välttämättä halua. Taas se skini. Näytä! Toi tommonen hieno. Tommonen. Ai joo, toi on hyvä. Toi on hyvä. Mut sit puuttuu. Oliks se upgradeet? Onks siinä valot? Joo, tämmöset. Välkkyvät valot. Joo, sit se näyttää sulle, että monta tappoa sulle. Aha. Sit jos on Champions skin, se on kans hieno, niin jos on se, niin se välkkyy, jos sulla on eniten tappoi koko peli. Which is cool. Takana on sitten Vandali. Eiku Phantom, siinäkin on skini. Koska se on tosi tärkeetä tällä hetkellä. Mid round. Sen aina. Mitä vitussa? Onko ne molemmat siellä? Mä laitin paskan. Ai mä sokaistuin. Onko ne molemmat siellä? Tiedetäänkö me missä Fade on? Joo, siellä. Turusu tänne, turusu tänne. Mä juoksin, like crazy version. Kuka haluaa Phantom skinit? Se oli tossa, mä luulin että se juoksi sieltä. Täällä on Phantom skinit. Musta aukko. Tää oli viimeinen kierros vissi. Voi kökkö. Nahkat on menetetty. It was fun while it lasted. Meidän täytyy saada niitä lisää, eli voitetaan. Se on Jorulla joku outo Phantom skin. Ei semmoista kristalli juttuu. Mä en tiedä, mitä... Ei kun ajan mä tän. Hei, me ollaan sit Defenders. Kyllä. Joo. En tiennyt. Ajattelin vaan kertoo. Kaikki meni sinne samaan paikkaan. Täällä on kaikki persimodeja ja kaikki. Missä? Okei, okay, mä täällä marketilla. Pokemon. Sanoitko se uusi Pokemon? Persimon. Täällä on rossi. Keijo spotattu. Täällä on hiljasta kuin haudassa. Ei ollut. Liikkeestä päähän. RNG. Fuck. RNG hakkerointi hetki. Mä olin niin lähellä, että mä luulin, että se oli toi. Häkki. Hämmä häkki. Ja ruusu tulee sit marketista. Asset jo oikealla joku. Ehkä. Kuulin midis jonkun äänen. Se oli toru, joka teleporttasi. Joo. Joo, mä sanoin, että mä kuulin se jossain. Campery. Säkin toi kämppi. Vasta uudestaan. Melkein hävisi.
quite a sad day. Oi vittu! Mä heidän ampuin sitä kerran. Mä heidän ampuin sitä kerran. Oh my god. Ok. Eikö osteta mitään? Osteta mitään. Mulla on jonkun verran rahaa poltettavana. Noin. Paljon sun nyt? Pitää laskea silleen, että 3900. 3900. Joo. Mulla on abilitei. No, ok. Mulla on abilitei tarpeeksi. Sulla ei vittu ole siis orvia. En mä vittu käytä sitä. Mä en käytä kertaakaan sen smokea. Smoke on vitu huono. Se on kaikista paras. Spike down A. Kolkyt skies, kolkyt kaijo. Ne on kaikki A:lla. En tiedä mihin se meni. Kolkyt kaijo, kolkyt sky. Here, ei ne kaikki A:lla. Ainakin näin kaksi sky ja keijon siellä. Ja muu ammuttiin semmonen... Sky. Semmonen fade juttu, on ne kaikki siellä. Pääää! Ei! 104! 104 siihen. Sillä on Stinger, sä voit ottaa se. Oliko sä thrifti? Oliko sä thrifti? Meille. Eikö se oli myös toka roundi? Eikö thriftiä tuu toka roundilla? No en mä tiedä. Mitä on sitä vaan opin ja meidän oppaa tonne midi? Oppaa! No en mä tarvinny mitään abilitei. Oppaa, oppa, oppa, oppa. Katso Piero ääni tähän loppuun. En mä tiedä. Kuulostaa vähän B:ltä. B:llä oli ainakin joku lintu. Operoinen. Vittu! 105 tohon huppupaskaa. Huppupaskaan eli Omeniin. Joo. Mitä te teette? Pysykö ottaa tää Spectre vaan sen takia, kun siinä olis kiinni? Totta kai. Ah, tätä jo upgradeita. Skini. Vitu kyllä. Mitä vittua? Mä missasin mun. Haluuks joku? Oo, hullu nahka. Mä en uskalla enää päästä. Täällä on Phantom. Täällä on Phantom. Mulla on Phantomeita sisällä. Täällä on Phantomeita sisällä. Eiks nää Phantomeita? Mä katsoin, että ne oli spektrejä ja ne näyttää niin samalta. Vappu ei osta. Ai. Luulit hetken. Uusi rihma. Virse. Oho. Siinä teiltä. Laita olla B. Kuullaan ikään kuin paljon ääni. En mä tiiä. Liikäs pää. Tumalen paska. Mitä vitus mä en muka tohonkaan asunut? Jorun taas oppi. Spike planted. Voi vittu. Ei ollutkaan. Mulla oli oppi, kekö sä ollut? Sydäri. Mikä ase sillä on?
Mulla oli oppi, se oli siellä meidän spawnis. Mikä toi on? Mitä kolua sä pompit siinä? Kun Black Hole. No onko me nostaa taas opin ilman sieltä? Kaivo jossain. Osta mulle Phantomi. No, sä olet Guardiani. Vaihtunut virki. Powerless! Aa. Okei, okay, ainakin on. Kerho. Who's next? Face your fear! I've got your trident. Eikä. Kaalit. Oho! Käytsi kaikki ultit tänne, jos on tuolla. Spike down A. Vittu, mä en nähny mitään, kun toi joku paska. Oli meidän takana. Joo. Mä oon se Heavenis. Mä menetin mun skin. Anastaa kes. Ei saanut sitä. Siinähän otat. Otko mä ehtikaa kuolee heti ja sit sä käyt hakees. I'm out of here. Tulevaa ruumista. Älä mene tänne, mene B:lle. Taas pitsaa. Headshot ja sit se ei tapa. Se on vähän assist. Annoying. Tää kuulostaa ihan leluaseelta. Kuka ampu ton? Viisysti. Kuka ampu ton midissä olevan jorun? En mä tiedä. No, ok. Viisysti se meni. No se saitte. Täällä, jep. Oho. Vittu väärä nappula. Oh my fucking god, mistä se tuli? Pilkahtaen. Pilkahti tuolta pientää. Jaa. Ei, nyt mun riittää, ei riitä enää oppii. No kökkö. Reikä. Aha. Mikä se meni? Aha, tänne B:lle kyllä smokeillaan. No mä en tiedä, onks Fade ainoa, joka on täällä. Spike down B. Ah! Se spike jostain tuolla. Kaikki vähän myöhässä on. Se on varmaan otettu. One enemy remaining. Saatana, 5-9. Nyt ammoin huonosti. Oho, Toastina hoiti hommu. Hyvää työtä. Shishimai. Kappukeekka. Habibi. Wow. Mä väsyt. Mä opettaa. Laita kekko sen lataukseen, niin päästään huomen pelaa. Yeah. Ei se saa läpistä. Mitä mä sanoin sille eilen, että laittaa se eilen. Saatana. Joo, eitä. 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 Oho, pelataanko vielä? Mä tiedän. Oh.
Toi Sunride on vähän tolleen jäljessä, se on edelleen tuolla. Mä vieläkö se on pelaamassa? Joo. Jep, Unrated 13.6. Nice. Se peli kato jatkuu. Nyt se loppu. Nyt me pelataan yksi esykaleisoon. Ai, uaa.